Moi kaikki, meikä on Epidemia ja me puhutaan Gladiatorsin taustamusarjaa Juisse ja CPCP:n kanssa. Moi. Moi. Mulla vähän pelottaa tää yksi tyyppi vastaan. Ai tää oli suoraan paikalla. Tää mies kuuluu. Älä joo, etsit lävis. Mä en levinnyt, mä tappoin. Kyllä sä voitit. Mä haluais paikata sua. Onks tää kaikki ihmiset tulee suoraan päälle? Ei päästä sillä. Joo, et sillä lävis taas. Ai ei pärjää. Mä hävisin. Siis tää tyyppi tuli mulle suoraan päälle, et ne ei pärjännyt se pärjää ollenkaan. Hyi tässä tekstuurat läpi suomaan ruokaa ei ole. Hyi. Ja siis mullakin on tekstuuripätkä. Fight-tulle. Löytyy Minecraft. Minecraft-resurssipätkistä omista. Mä en tykkää todellakaan näistä miehistä, jotka tulee suoraan päälle. Saibovi hitin. Ilmeisesti missä. Hyvä. 100 vuoteen sä pääset finaaliin. Aina. Tää mies käytti vähän liikaa bovia. Restin 5. Joo, et sinä niistä. Restin. Aina. Kauan vastaa Wolfsex. Sillä on bufi paljon. Mä jaksa budin. Katsotaan, jos millä aivitsissa on budin. Mun loppuu ihan just Se tulee. No, se voitti tän pelin, mutta kyllä tää oli ihan hyvä. niin. Ja kiitti kun katsotaan videon, musta painaa tykkään, jos tykkäsit tilaa kanavaa, jos haluat nähdä lisää näitä mun pelejä. Se olisi niinku moi moi! Moi!